Mikä motivoi viikoittain, mikä liikuttaa kun peli ohjain. Mikä pitää kehoon liikkeellä, mikä saa jatkamaan liikettä. Mikä nostaa testosteroniin, mikä saa jotkut käyttämään steroidiin. Mikä saa pumppaa lihaksen pumpiin, mikä saa tottumaan niihin tuskiin. Jonkinnäköistä nälkäisyyttä kyseessä, kun monta kertaa viikossa kehua rääkkää. Vaikka harjon väle sylettää, kova sykkeessä sun hienokehot tämä nopeasti äkkää. Herätä teikkiin sen viikon perustarpeen, pakko nostaa penkkiä ja saada tulos moneen. No sehän väliin johtava kun pääs huutaa. Menette salille, on mukava puuhaa. Pumppaa, pumppaa, pumppaa. Sun tarvii pumppaa, pumppaa, pumppaa. Koko pumppaa, pumppaa, pumppaa. Sun tarvii pumppaa, pumppaa, pumppaa. Koko tarvii pumppaa, pumppaa, pumppaa. Maksimiteena, maksimipave, maksimikyyhtyy kun maksimipahe. Mikä näin parempaa kuin verilihakset. Meidän jälkeen on siis aivan eri vihannes. On pakko vaan painaa, on pakko pumppaa. Meni pois päästä, pakko treenit muuttaa. Yläväliä ratsit kiveet, silmäks sumeks. Tulotte päässä ja asiat tulee puheen. Tää treenijältä ylistää lihaskuntoa. Rahat se pyllysalille vaan lihaskuntoa. Voi vaan kertoa, että tuut kyllä yllättyy. Että miten rutinilla löydynakka kiristyy. Mutta kun ei oo aikaa. Minä oot vääräs, 24 tuntia sinä käytöstä määrä. Se on joku syötteinä ja sit uusik. Ei teko syitä, sä räjähtämään ruudiin. Pumppaa, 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 kaikki pumppaa. Sun tarvii pumppaa, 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 tori pumppaa. Tarvii juppaa, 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 tori juppaa. Sun tarvii pumppaa, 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 tori pumppaa, pumppaa, pumppaa. Vielä kerran pumppaa, pumppaa, pumppaa. Sun tarvii pumppaa, pumppaa, pumppaa. Tarvii pumppaa, juppaa, juppaa. Sun tarvii pumppaa, pumppaa, pumppaa. Koko tarvii pumppaa, pumppaa, pumppaa.